Nyt olemme saapuneet Majorkan suuren pojan, eli Rafael Nadalin sportcentrumiin, eli urheilukeskukseen. Voidaan sanoa, että rahalla saa ja mopolla pääsee. Eli varmaan hän sijoitti tulevaisuutta ajatellen sitten tällaisen ison sportcentrumiin rahansa. Tästä urheilukeskuksesta löytyy 100 huonetta ja uskon, että huoneet on varsin tyylikkäitä. Tämä keskus, uskoisin myös, on varsin uusi, ei tämä tuskin täällä ollut vielä vuotta kauempaa. No, nyt olemme täällä Nadalin tenniskeskus tai urheilukeskus paremminkin. Ja täällä on Spessun tämmöinen erikoismalli. En tiedä, onko tämä tarkoittaa Nadalille. Tässä on Rovalin kiekot. Muotoiltu todella erikoinen ohjaustanko. Sitten ohjaajakannatin on myöskin aerodynaaminen. Ja erikoisesti kiinnitti huomiota näihin jarruihin, että nämä jarrut tässä on myös varmaan aerodynaamisesti suunniteltu niin, että tuo ilmanvastus olisi mahdollisimman pieni. Hinnasta ei ole tietoa, mutta todennäköisesti ei kovin halpa laite ole.